Haloo. No nyt se toimi. Toivon mukaan. Mikä sinä vittu äsken, kun et kuulunut mitään? Mitä paskaa? No niin, haloo. Kuulokkeet. No niin. Ai saatana. Joo. Enpä tiedä mikä se äsken tuli, kun se ei toiminut ollenkaan. Muutama kerran toimi, otti kyllä ääntä perille, mutta... Sitten taas toisessa yössä vaiheessa ei ottanut mitään minkäänlaista reaktiota. Tiedä sitten. Rahveli auki, jos siellä eksyy ihmisiä, niin voi osallistua. Missä mä jäätin? Jäätin jonnekin. Asevarasta. Mutta se vaatii noita... Voimakennä. Ei mulla niitä oo. En mä näitä jaksa tässä streamissa.
sitten, ei teeks. Tommonenkin jäänyt tosta. Aha! Siellä on. Semmonen. Varomuuttajia vaan. Eihän nää vaarallisia ole. Meistä yhtään. Useampi semmoinen. Sitten me tänne. Pääsee hyvin nätisti sinne. Ei mennä. No nää on ihan vittu älyhelppoa. Paikallaan! Saatana, perkele! Mitä sinä teet? Kiupi! Mitä Iirolle kuuluu? Kiitoksia paljon. Kiitoksia. Ja sinäkin striimat pitkästä aikaa. Päivä. Oho.
Siinä. Noistakin voi saada hyötyä. Noistakin voi saada hyötyä. Nyt oli vaan erikoinen lause. Voi saada hyöty. Ruineri. Minkäs tyyppinen peli se nyt oli? Piti tulla seuraamaan, mutta... Ei, minä rupesin tekemään jotain ihan omia juttuja. Tämmöstä perusselamanettia tämmöstä. Ja sitten piti aloittaa nämä omat setit. No tosta mennäs tonne nuotiolle. Jos tästä nyt päästään. Joo. Cyberpunk Hotline Miami, suosittelu oli aika mahtava. Okei. Sehän pitää sitten laittaa listalle. Mitäs tuolla muuta? Tuolla on tommonen iso kassikotka. Älä huomaa. Pitäisikö meidän palata tuonne? Kerätäis tuotosta vielä. Eipä tässä kummosia ole. Ihan tässä. Kämpillä oleskelen. Kun tuli tossa viime viikonloppuna oltu tuolla Tampereella. Niin vähän keikkaa kahtamassa. Voi ottaa vähän rauhallisemmin. Pakkahuoneella käytiin kahtamassa tuota Alestormia tossa sunnuntaina, viime viikon sunnuntaina. Alestorm.
talloja. Nää on ihan mielenkiintoista. Itto, niitä on muuten useampi. Beast in Black, okei. Okay. Nice. Tuo tulee oikeesti ihan lähellä. Mä en oikeesti näe mitään. Aika pahoja. Aha. Siellähän liikkuu isoja nimiä. Tosin Dan Terminus ei sano mitään, mutta... Jääkö se ihan paljon noita keikoilla kuuntelemassa? Ei oo paljon, okei. Okay. Mikä vittu se oli? Käys toi notski ottamassa.
Täällä Savonlinnassa esiintyy... Joo, älkää tule. Kiliitisti. Melkein. Niin, täällä Savonlinnassa esiintyy ensi kuussa toi... Kepu. Niin tota... Mennään sitä katselemaan. Kaverien ennakkotilas noin liputkin jo. Ai. Korkeita taajuuksia. Oi hitto. Ha? No. Hei. Alkaa mennä intensiiviseksi nää tappelut välillä. Oh my now. Niin jo, Iirille tiedoksi, että jos kiinnostaa, mulla olisi toi raffle tossa käynnissä. Että... Uutumerkki raffle, niin tota... Olet mukana. Oot sä sitten päätarinan mennyt ihan? Joo. Siellä on... Päätarina vedet. No niin, mainiota. Minullahan se päätarina vielä tässä meneillään. Yritän tehdä parhaani mukaan, mutta... Mikäs toi? Onks tuo muuten paha? Tuo on muuten joku... Rosvoleiri. Kyllä, pelaan suomi tekstillä, koska... Miksi ei? Miksi ei? Millaisia huurusta lävit? Wow.
Mä en tota en ostanut, mä en tiedä mi... Mulla ei varmaan ollut silloin varaa tota ostaa tuota. Tota, julkkarissa. Muistaakseni tää tuli suhkot samaan aikaan, mikä toi Nier Automata. Suhkot, semmonen muutama kuukausi ehkä väliä, mutta... Tuli se Nieri hommattua. Se oli hyvä. Niin, sitä sanotaan, että parempi myöhä kuin milloin. Mikäs toi? Ai, se on tuo, joo. Metästysmaa. Joo, joo. Persona 5 taisi tulla samoja aikoja kanssa. Ai, niin sekin pentele. Pitäisikö mun avata tuon nuotio tosta? Noin. Kas sä olet? Jyry perhana. Terve. Joo. Tuo. Materiaalia tarvitaan perusti. Aina. Ja lääkkeet.
Lääkepussi olisi hyvä, hyvä, hyvä olla tota täällä. Tässä on muuten tankki. Pientä pintanarmoa. Vähän maalia, niin se on kuin uusi. Uusi tankki. Vähän maalia pintaan, niin se on hyvä. Romuttaja. Niin. Oliko se tossa jotain? Aa. Ahaa. Tuonne. Vastarvelle pakkauksia menee, mutta ei se mitään. Niitä saa tehtyä uusia. Oi. Don't bother me, Outlander. I don't need a mercenary. I need a miracle. Someone who can tell me who slaughtered my men. I'm a good tracker. Maybe I can help. What happened? Mass murder. That's what. 5 night guards shredded like cabbage out there in the quarry. Tullaan suoraan puhumaan vaan. No ei se pitää, niin ei se pitääkin. No ottaa asiat suoraan. Eikä väännetä ja käännetä niinku savolaista. 5 men murdered? How? Don't know. One was a buddy from before the liberation. We worked this quarry together as slaves for the Mad King. My friend, may he walk forever in the light, knew how to fight. Fiends who did this must have had stealth or numbers. Could machines have killed them? Don't see how. The quarry is fenced and gated, and I've never seen a Glinthawk do anything like this. Anything strike you as strange or out of the ordinary? Well, let's see, oh yeah, chunks of corpses, gushing blood. Sorry. Pressure's getting to me. Not used to murder. Nah, nothing unusual. Well, except we've been doing a little blasting lately. And Saravad said, no, that's just stupid. You've been using explosives? Sure. To clear away bedrock and get to the good stuff, we do it for a week or so every year. But that's got nothing to do with the dead. They were torn apart, not blown up. What exactly did Saravad say? Ah, nothing. Kept babbling about a pile of rocks out there. Said he didn't remember it from yesterday.
I told him that this here is a quarry where we move rocks all day. So rocks getting moved ain't so surprising, lunkhead. I'll have a look around the quarry. If you think it'll help. It's a bit, frivolous. Hörtakivel. Isn't it? This isn't up to their usual standard. Louhos. Vihreitä smäkmää. Blaze. Enough for quite a blast. Mikä vittu? Myö. Oh boy, you're a big one, aren't you? Joo. Oi vittu! Mitä sä tommosesta huomaat? Ketä heittos on? Oh yeah. Vittu! Miten sä väistät tuota? Kyllä hienosti. Noniin. Oikein semmonen kiva myyrä. Oh boy. You're a big one, aren't you? Jäädy.
vittu tää Anuksesta? Miks takia tää hidastuu? Ei, täällä on tää räjähtöt. Ootko tosissas? En tykkää kyllä tämmöisestä. Mihin suuntaan se oikein menee? Haise pahalle. Jumalauta. Mä kyllä tämmönen haasta vittu. Mä menen piiloon. Voinko mä huita sitä? Ei vittu, kun tuloo perässä. Osaako se tänne tulla? Aa, kiviä heittää.
Oho! Osuu perille. Menee tosta läpi. Vittu lähemmäs. Ei se tuu. Armoria pois. En palat lentoa. Oho. Ei mennytkään läpi. Kato kun lentää, ai ai. Vähän piti juustotta. Kiven murska. These aren't cheap. Eivät ole halpoja. Oi jumalauta, sanotaan tulee lisää. Nää ihan niinku normivihuna. Huhhuh. Kristallipullos. Aa. Kristallipunoksia mutta tarvii johonkin.
Mä en tiedä mihin, mutta niitä tarvii johonkin. Johonkin tärkeää. Täällä oli vittu kunnon katsomo. Pystys. I've never seen a machine like that. Woo! Nor a hunter so bold. Take this. It's from the quarry stores, but no one's gonna argue that you don't deserve it. May you walk in the light, friend. Especially when dealing with what comes up from the ground. I've seen this four times already. Joo, hirveä. Oh, nice. Ei ton lähellä pysty olemaan. No pakko mennä tämän kauemmas. Mitäs? Taistelumurto. Toki vaatii 3. Tuo olisi hyvä. Tiedätkö mikä olisi vielä parempi? Nopea lataus. No voiko tämä niinku kutsua ihan milloin vaan? Sandstorm. Ai tää vaatii kristallipunosta. Mikä tuo tähtäin symboli nyt oli, että onko se niinku tarkkuutta jouskariin? Olisiko mulla jotain semmoista, mitä mä en vielä tarvii?
Roihu. Pallojen sydän tarvitaan. Tarvittais parempi linko. Me saatas. Mutta kun tää maksaa niin älyttömästi. Noita vaikka. Ei pidä kaikkea. Se vaikka tarvii. Ihrasta lihaa. Pitäis mennä metälle. Mennä sinne vielä. Oh, wonderful. Jääpäs tuolla. Meridians. Spicy food when it's hot like this. Blood and sacrifice.
Aa, kerelpulkki. To me for help. My duty is to guard. I don't believe the Karja and Shadow want peace. This ceasefire will prove to be our undoing. A moment of your time, Outlander? I'm good for a fair price. What did you want to talk about? You were an Outlander, no? An adventurer. I used to be one myself. I admit, I miss the beguiling colors of the wilds. Speaking of which, I wonder if you've come across a very special kind of flower. It's made of metal, like a machine. Other blossoms grow around them in amazing patterns. These gleaming beauties are very much in demand among my clients. If you bring me some, I have valuables to trade for them. Metallikukki. These metal flowers, what are they exactly? No one knows, but some say they began sprouting 20 years ago when the machine started to go mad. Perhaps they grow from the tears of the sun, for he has many faces, does he not? Wrathful one day, cool and patient the next? Perhaps he weeps for our suffering when his anger breaks. You said you were an adventurer. Just so. The nobles of Meridian crave flowers for their balconies and gardens. So out I went, with bow and spear. I made my name by searching the wilds for the wildest blossoms. No bandit nor machine could keep me from those precious petals. So what happened? Love happened, my sweet. My paramour frets too much when I venture out. So now I collect flowers for those without such bonds. Is it worth it? Being restrained like that? Of course. Freedom is sweet, but the embrace of my beautiful Theridine is sweeter still. Ah, let us haggle over this beautiful bounty. Jaa. Vaatii monta erilaista. Eli tota pitäis kerätä kaikki. Till we meet again, my noble Nora. Everyone needs a splash of... No ootas, kun mä käyn ne keräämässä. Paljos niitä... Niitä kyllä ihan vitusta. Samoin näitä kuppeja. Kerelkukkia. Kone reisy. Okei. Kereluastioita. Siellä me käytiin. Tästä tarvikkeita. Mysteerilaatikoita. Ah, kato nää myynnät. Täällä aika paljonkin. Don't pass
Don't pass up these goods. You'll regret not stopping. Aha. Valopulos. Rakkaalia sydän. Okei. Siis mitä? Näitä voi tehdä, sitten näitä niinku voi myydä joillekin kauppiaille ja niistä niinku saa enemmän. Onko näin? To discuss a trade with you, Outlander. See for yourself. Buy what you need. You're looking for artifacts. Yes, but I'm no profiteer. Sun King Avad has named me an envoy to the Banuk. I work on their behalf, looking for sacred relics to return to their homeland, Ben-Ur. I'm especially interested in wooden figures that are sometimes found near Banuk rock paintings. If you have any, I have valuables to trade for them. Mikä lisää kahvia? PRP. Tietoa sinusta, tahtoisin tietää. You said the king named you an envoy to the Banuk? Yes. I've been to Ben-Ur many times, and the Wirik chiefs trust me. I help them maintain diplomatic ties with Avad. Some say they're a mysterious people, but their ways make a lot of sense to me. All you have to do is be the best. Doesn't matter if you're born high or low, man or woman. They respect skill, not some fool notion of heritage. I see the appeal. I wish more Karja did. Anything they don't understand, they call back. Onko se Iiro vielä siellä? Tell me more about these Banuk figures. Simple wood sculptures made by Arnak, a legendary hunter who was exiled from Ben-Ur for killing his chief. He left the figures near painted stones in places that reminded him of his homeland. Later, his tribe declared him innocent. Now they see him as a kind of wandering hero and want those figures back. I do what I can to help him get them, including trade for them. If you have any. You ready? Let's trade then. Let's trade. Tuoma saan. Tämä laatikko pitää avata. Wow. Näitä saada vielä.
come on back if you find any Banuk goods. Excuse me. Outlander, I'm looking for Banuk artifacts. Justhan me käytiin kauppaa, herranjumala. Lähtee saman tien kaupasta. Anteeksi, haluaisitteko ostaa jotain? Niin, mä just ostin teille, että... Anteeksi, haluatteko ostaa lisää? No ei, tota kiitoksia me lähdetään. Haluaisitteko ostaa? Ja sitä rata. Missä se on täällä? Muokkauslaatikko. Hui 500! Aha. Asekäämi. Vittu. Pitäisikö näitä kokkeilla? Joo. Ostaako näitä jotain? Noita en kyllä halua. Loukkuleijon linssi. Tämä on yksi. Joo. Saako noita sitten myyt? Kuka ostaa romua? Kas täällä? Mysteerilaatikot. Joo. Niin tää ottaa niinku. Okei. Behemotin linssi. Nää on semmoista. Myrskylintu. Niin joo. Okei. Tähän tosta löytyy. Lihaa. Sinihohka. Resurssi myyssä erikoistuneille kauppia. Todella voimakkaita aseita ja
Palsareita vastaan. Okei. Sinihohka. No Tommi saa siltä yhdeltä linnulta. Joka hitto pukitti. Hulikaanille. Hei. You need to win 3 half suns at our hunting grounds to gain admittance to the lodge. You mean these? Very well then. Congratulations and welcome. Our members reap rewards and adventure and live on in legend. Am I a member now? No, you're only a fledgling. Junior members are called thrushes. To join and become a thrush, you need a senior member called a hawk to sponsor you. So I need to find a hawk. Yes, but a hawk can only sponsor one hunter at a time, and I'm afraid most of them already have one. I've overcome worse odds. Where do I start? Upstairs. Present yourself to the Sun Hawk Assis, our leader, who should introduce you to a hawk. I hope it's worth it. What do you mean? You'll see. You'll see. Ai tää tämä klubi. Ollaan joku tän. Safe to sit here, but head into the outlands and a machine will get you. Excuse us. Ah, the machine rider graces us with her presence. You're Anora, are you not? A fighter from the savage lands. The sacred land, but yes. I fought for everything I got. Huh. Tell me. Do the Nora often wander into other people's homes and do whatever they like? Of course not. But that is what you're doing right now. Stinking up our lodge, pestering your betters. You're hardly my better. Legan said I had to meet you to become a member. That would be true if there were any chance of you becoming a member. But you're a savage. Let's feel it. You will rise in the ranks of the Hunter's Lodge, while I am the Sun Hawk. Now be gone. No. I was led to believe there are rules here. If they count for nothing, then even your position is meaningless. So quit blustering and tell me. Is there a hawk who is free to sponsor me? Very well. Talana is free. Wouldn't that be fitting? Trash sponsoring trash. Now get out of my sight. Talonahille. Tuo vaan kuulosti, että tuokin olisi vähän vähempiarvoisempi toi Talana. Haalistuneiden hieroglyfien täyttämä pergamenttikirja. Tosi myöhemmät merkinnät ovat luettavissa.
on päätä musiikkia. Here, Talana? Assis said you were a hawk without a fledgling to sponsor. Or are you trying to drive me off too? It's okay, I've dealt with worse. I'll bet you have. But you're wrong. It's not okay. Especially not today. Tänään. What happened today? One of our own just died fighting Red Maw. You'll never face a more dangerous Thunderjaw. Cuts through trees, rocks, people. I'm sorry to hear that. It's part of the hunt. Assis, what's his story? He's the Sun Hawk of the Lodge. The highest ranking asshole. Member. He's taken down ravagers, stalkers, behemoths. So, I've taken down a lot of machines. Yeah, behemoth. As have I. Even brought down two stormbirds. But he's a hawk who brought in the trophies first. That's how it works. Whichever hawk defeats the greatest machine first becomes a Sun Hawk. How does one become a hawk? When a hawk dies, his thrush is promoted in his place, no matter how anyone feels about it. Is there any actual hunting in this lodge? So far, it's been all talk. Yes, of course. You fight a machine, then bring its trophy to Assis, the Sun Hawk, then no one can deny you brought it down. Who is this Legan, the man at the door? Legan? He's a hawk. He had an impressive run in his day, but he doesn't fight anymore. He supports the lodge in other ways. Unlike the other hawks, who hoard all of us kills and drink the bar dry. I'm ready to hunt, so tell me, what do I have to do? You want them to regret looking down on you? Then speak to them in their language. Kill three sawtooths, two ravagers, and a stalker. Deliver their trophies directly to Assis. That should shut them all up. So if I do that, you'll sponsor me. I'll consider. Ai vittu vaan, ja mie en tykkä siitä. Oh. I may not have all the answers, but there is a book of bylaws here which can tell you more about the lodge. Suddenly you're a lot nicer. I saw you talking to Talana. She's tough. You'd be lucky to keep up with her, machine rider or no. Miksi pitää mennä noin kaas? Preferably with no friends or family, but I'm not choosing. Oi there, Outlander. Name's Vilgund. Did you come to the city looking for work? Oh, good shards. Enough to buy garb more becoming of your... Okay, stop there if you want me to hear you out. I only meant a well-molded woman such as you. I heard an interesting rumor about a Banuk camp. Tame machines, the rumor said. So I
I hired men to investigate. Just investigate, that's all. Those Banuk are canny. Too canny. I paid up front. Well, half up front. I've had no word back. So now you're hiring someone to find the last men you hired. They're a sunk cost. This rumor's worth more to me. So is there any more to the rumor about this camp? The last bunch just wanted to know about the reward. You're a smart one. This camp isn't even big enough for a name up where the snow won't thaw. They say the Banuk there live alongside machines. Peaceful as you like. Keep them, use them, sing to them. If it's true, if we learn how they do it, think how valuable that would be to all the tribes. When you say valuable, you mean they'd pay you for it. Girl, I'm not made of straw. What can you tell me about the Banuk? The Banuk women. Snow witches all. Cold eyes, cold... They choose to live up there in Ban-Ur, in the ice. Trying to have a conversation, it's like chipping them out of the stuff. They prefer machines for company. That's why I'm putting my shards on this rumor. Then they might not want outsiders to know about this place. Their mystic act. No care for possessions, for luxuries. Pile of slag. Those people bargain harder than the winter frost. If I did look into your rumor... You won't need to climb up the shoulders of the world for it. It's on the edge of Banuk land, beneath the anvil of the moon. And you look like you know your way around the savage east. The east. If it's true they walk among machines without fear in this camp, well, you can't miss that, can you? Payment on return. Mikä vittu tuo virne oli? I hear King Avad is afraid. Can I interest you in a reasonable share of a lucrative opportunity? Killing his father. Saat palkkiasi pian. Ja hampaat kiinni. You'll sell me their services. No questions asked on my part. Mikäs hanuri? Tänne! Anuki. Aina ei voitais tuokin muuten vallata. On en muuten mee. Ei niinku leiri tässä lähellä. Ei oo. Ei niinku minkäänlaista. Vaikka tossa. Level 12. Joo. Lähetään. Mm-hmm.
Tänne vaan. That'll keep my stomach quiet. Ah, hirveästi. Nutritious. Ravits. Mene. Ei saa mennä. This'll last. Ihrast. Mä oon mun noita käynyt käyttänyt. Ansoja. No joo, mennäpä eteenpäin. Kalkalla kukkaana.
I'll find a use for you. Kuinka se mun ei hommana uudemman DMC? Joo, miten pitäis hommata se yköön eka? Kun en niitä pelannu. Hyvä, jos pelataan ne ekat ensin. Ai saa kolmannenkin. Rosvohakkaaja. Voi paskanen huomaa. Vittu ne huomas. Mennään ihan hiljaa täällä.
Vittu. Mitä ne duun? Ouch! Oh! Oi!